Matin ensimmäinen vappu. Tervetuloa jälleen kuuntelemaan tarinaa suomen kielellä. Minä kerron teille tarinan miehestä nimeltä Matti. Matti asuu Helsingissä, Kallion kaupungin osassa. Hän on tiiminvetäjä suuressa logistiikkayrityksessä, mutta tänään hänellä on vapaapäivä. Tänään on nimittäin toukokuun 1. päivä. Suomessa se tarkoittaa vain yhtä asiaa. On vappu. Vappu on kevään, opiskelijoiden ja työläisten suuri juhla. Mutta Matti luulee, että kevätjuhla tarkoittaa lämmintä säätä ja rentoutumista, mutta suomalainen vappu on aivan jotain muuta. Tämä video on tehty suomen kielen opiskelijoille. Puhun hitaasti ja selitän uusia tai vaikeita sanoja tarinan aikana. Ota mukava asento. Aloitetaan. Osa 1. Kutsu vappupiknikille. On toukokuun 1. päivä. Kello on 9 aamulla. Matti herää ja nousee ylös sängystä. Hän katsoo ulos ikkunasta. Aurinko paistaa kirkkaasti ja taivas on sininen. Matti hymyilee. Hänen kotimaassaan on toukokuussa jo todella lämmintä. Matti luulee, että myös Suomeen on vihdoin tullut oikea kevät. Samalla ovikello soi. Matti kävelee ovelle ja avaa oven. Oven takana seisovat hänen naapurinsa. Urheilullinen ja pitkä Teppo pitää kädessään suurta kylmälaukkua. Uusi naapuri, maaliskuussa taloon muuttanut Anna, pitää kädessään isoa vilttiä. Viltti on paksu ja lämmin kangas, jonka voi laittaa maahan tai jonka alle voi käpertyä, kun on kylmä. Hyvää vappua, Matti! Anna ja Teppo huutavat yhteen ääneen. Oletko sinä valmis? Me lähdemme nyt piknikille kaivopuistoon. Anna ilmoittaa kovaan ääneen. Piknik tarkoittaa sitä, että ihmiset syövät eväitä ulkona, luonnossa, esimerkiksi puistossa. Kaivopuisto on valtava, kaunis puisto meren rannalla Helsingin keskustassa. Joka vuosi 10 000 ihmiset menevät kaivopuistoon juhlimaan vappua. Minä olen valmis 5 minuutissa, Matti vastaa iloisesti. Hän on innoissaan. Hän laittaa päälleen tutun ja turvallisen sinisen villapaitansa. Koska aurinko paistaa, hän jättää paksun talvitakin kaappiin. Hän laittaa päälleen vain ohuen, kevyen kevättakin
Hän ei ota mukaan pipoa, eikä hän ota mukaan hanskoja. Pipo on lämmin hattu ja hanskat lämmittävät käsiä. Matti näki ikkunasta, että aurinko paistaa. On jo toukokuu, joten Matti uskoo, että ulkona ei ole kylmä. Matti astuu ulos portaikkoon. Hän ei tiedä, että hän on tekemässä juuri suurta virhettä. Osa 2. Valkoisten hattujen meri. Matti, Teppo ja Anna matkustavat raitiovaunulla kohti Helsingin keskustaa ja kaivopuistoa. Raitiovaunu on täynnä ihmisiä. Kaikki ovat iloisia ja puhuvat kovaan ääneen. Kun he saapuvat kaivopuistoon, Matti pysähtyy ja tuijottaa ihmeissään. Hän ei ole koskaan nähnyt mitään vastaavaa. Puisto on aivan täynnä ihmisiä. Siellä on kymmeniä tuhansia ihmisiä. Mutta kaikista oudointa on se, miltä ihmiset näyttävät. Melkein kaikilla on päässään samanlainen valkoinen hattu, jossa on musta reuna. Miksi kaikki ovat pukeutuneet merimiehiksi? Matti kysyy hämmentyneenä. Merimies on ihminen, joka työskentelee laivalla. Teppo alkaa nauraa. Ei ne ole merimiehiä, Matti. Se on ylioppilaslakki. Ylioppilaslakki on hattu, jonka suomalaiset saavat, kun he valmistuvat lukiosta. Vappuna on perinne, että kaikki laittavat vanhan ylioppilaslakin päähänsä. Lakki saa olla likainen tai vanha. Se on vain merkki siitä, että nyt on vappu. Matti huomaa myös jotain muuta erikoista. Erityisesti nuorilla ihmisillä on yllään erikoiset kirkkaanväriset housut. Osa housuista on punaisia, osa vihreitä, osa keltaisia. Housuissa on paljon pieniä kangasmerkkejä. Mitä nuo värikkäät vaatteet ovat? Matti kysyy Annalta. Ne ovat opiskelijahaalarit, Anna selittää hymyillen. Opiskelijat käyttävät niitä juhlissa. Eri aloilla on eriväriset haalarit. Esimerkiksi insinööriopiskelijoilla voi olla pinkit haalarit ja lääkäreillä valkoiset. Ne kestävät hyvin likaa ja juhlimista, Anna selittää. Matti katsoo omaa ohutta takkiaan ja tavallisia farkkujaan. Hän tuntee olonsa hyvin ulkopuoliseksi tässä värikkäässä ja äänekkäässä ihmismeressä. Tuuli puhaltaa mereltä. Tuuli
tuuli on yllättävän kylmä. Matin kevättakki ei pidä tuulta. Matilla on kylmä. Hän laittaa kädet syvälle taskuihin. Osa 3. Rusinoita, aivoja ja petollinen sää. He löytävät pienen, vapaan paikan nurmikolta. Anna levittää suuren viltin maahan. Teppo avaa kylmälaukun ja he istuvat alas. Aurinko menee yhtäkkiä ison harmaan pilven taakse. Tuuli voimistuu. Voimistua tarkoittaa sitä, että jokin asia tulee vahvemmaksi. Tuuli puhaltaa nyt todella kovaa. No niin, aloitetaan juhlat. Tässä on sulle simaa, Teppo sanoo ja ojentaa Matille muovimukin. Sima on perinteinen suomalainen vappujuoma. Se on makeaa ja keltaista. Se on tehty vedestä, sokerista, sitruunasta ja hiivasta. Matti katsoo mukia. Juoman pinnalla kelluu jotain pientä ja ryppyistä. Ryppyinen tarkoittaa, että pinta ei ole sileä. Esimerkiksi vanhan ihmisen iho on ryppyinen. Mitä nämä ovat? Matti kysyy ja osoittaa mukia. Ne ovat rusinoita. Kun sima on valmista, rusinat nousevat pintaan. Se kuuluu asiaan. Anna neuvoo. Rusina on kuivattu viinirypäle. Matti maistaa simaa varovasti. Se on kylmää, makeaa ja vähän kuplivaa. Se on oikeastaan todella hyvää. Sitten Anna ottaa laukusta esiin pienen laatikon. Ja tässä on jälkiruoka. Otatko tippaleivän? Anna kysyy. Matti katsoo leivosta kauhuissaan. Leivos on kuiva ja se näyttää siltä, kuin joku olisi puristanut paljon keltaista spagettia sekaisin yhdeksi palloksi. Matin mielestä se näyttää aivan ihmisen aivoilta. Tuo näyttää aivoilta tai kuivalta makaronilta, Matti sanoo hämmästyneenä. Se on tippaleipä. Se on uppopaistettua taikinaa, jonka päällä on tomusokeria. Se on herkullista. Teppo nauraa ja haukkaa ison palan. Matti yrittää syödä tippaleipää. Se on kovaa ja murustaa joka paikkaan. Murustaa tarkoittaa, että ruuasta putoaa pieniä palasia vaatteille ja maahan. Matin sininen villapaita on pian täynnä valkoista tomusokeria. Samassa taivas muuttuu aivan tumman harmaaksi. Lämpötila laskee nopeasti. Matti tuntee, kuinka jotain kylmää ja märkää putoaa hänen nenälleen.
Se ei ole sadetta. Se ei ole lunta. Voi ei, Anna sanoo ja katsoo ylös taivaalle. Nyt sataa räntää. Räntä tarkoittaa sitä, että taivaalta sataa vettä ja lunta samaan aikaan. Se on märkää, kylmää ja äärimmäisen epämiellyttävää. Suomalainen kevät on näyttänyt todelliset kasvonsa. Osa 4. Taistelu säätä vastaan. Räntäsade kiihtyy. Kiihtyä tarkoittaa, että jokin asia muuttuu nopeammaksi tai voimakkaammaksi. Isoja, märkiä räntähiutaleita putoaa Matin ohuen kevättakin päälle. Takki kastuu heti. Matti alkaa täristä kylmästä. Täristä tarkoittaa sitä, että keho värisee, koska ihmisellä on kylmä tai hän pelkää. Matti katsoo ympärilleen. Hän on varma, että kaikki 10 000 ihmiset pakkaavat nyt laukkunsa ja juoksevat kotiin tai sisälle ravintoloihin. Mutta hän on väärässä. Kukaan ei lähde minnekään. Ihmiset vain avaavat sateenvarjot. Opiskelijat laittavat värikkäiden haalariensa huppuja päähän. Joku laittaa päälleen sadetakin. Kukaan ei lopeta juhlimista. Viereisellä viltillä ryhmä nuoria nostaa muovimukeja ilmaan ja laulaa kovaan ääneen, vaikka heidän päälleen sataa kylmää, märkää räntää. Matti ei voi ymmärtää tätä. Hän on insinööri. Tämä on täysin epäloogista. Miksi me emme lähde kotiin? Minun asuntoni on lämmin ja siellä on mukava olla. Matti kysyy ja hänen hampaansa kalisevat yhteen. Teppo katsoo Mattia ja ottaa repustaan paksun, mustan talvitakin. Teppo on urheilullinen ja hän on myös varautunut kaikkeen. Varautua tarkoittaa, että ihminen on suunnitellut asiat etukäteen. Matti! Nyt on vappu! Suomessa vappua juhlitaan ulkona. Satoi tai paistoi. Tämä on sitä suomalaista sisua. Teppo julistaa ylpeänä. Sisu on suomalainen sana, jota ei voi tarkasti kääntää. Se tarkoittaa periksiantamattomuutta. Sitä, että ihminen ei luovuta, vaikka tilanne olisi kuinka vaikea, kylmä tai epämiellyttävä. Anna huomaa, että Matti palelee todella paljon. Tule tänne, Matti. Laitetaan tämä viltti meidän kaikkien päälle, Anna sanoo ystävällisesti. He 3 istuvat aivan lähekkäin kaivopuiston märällä nurmikolla. He vetävät suuren viltin päidensä yli.
Sen alla on hämärää ja kylmää. Matti puristaa kädessään muovimukia, jossa on simaa. Yksi rusina on tarttunut muovimukin reunaan. Matilla on kylmä ja hän tuntee olonsa naurettavaksi. Mutta yllättäen hän huomaa, että hän ei ole yksin. He ovat tässä kaikki yhdessä. Teppo kertoo vitsin ja Anna nauraa ääneen. Osa 5. Kevät saapuu sittenkin. He istuvat viltin alla noin 20 minuuttia. Matti yrittää olla ajattelematta märkiä vaatteitaan. Silloin Anna nostaa viltin reunaa. Katsokaa! Räntäsade loppui! Anna huutaa. He ryömivät pois viltin alta. Taivas on jälleen muuttunut. Tummat pilvet ovat siirtyneet pois meren ylle. Aurinko tulee esiin ja se paistaa kirkkaammin kuin aamulla. Vappusää Suomessa on todella oikukas, eli sää vaihtelee, joskus hyvinkin nopeasti. Aurinko alkaa heti lämmittää Matin kasvoja. Hänen sininen villapaitansa, joka on nyt hieman märkä rännästä ja likainen tomusokerista, alkaa tuntua jälleen mukavalta. Koko puisto herää taas eloon. Ihmiset laskevat sateenvarjot alas. Opiskelijat alkavat jälleen laulaa. Nyt on aika syödä munkkia, Teppo ilmoittaa ja ottaa kylmälaukusta suuren, pyöreän leivonnaisen. Munkki on uppopaistettu leivonnainen, jonka sisällä on usein hilloa ja päällä sokeria. Se on pehmeä ja makea. Matti haukkaa munkkia ja vadelmahilloa tippuu hieman hänen sormilleen. Se on todella herkullista. Paljon parempaa kuin kuiva tippaleipä, joka näytti aivoilta. Matti katsoo uutta naapuriaan Annaa, joka hymyilee auringossa. Hän katsoo Teppoa, joka kaataa lisää simaa mukeihin. Ja hän katsoo ympärillään olevaa valtavaa ihmismerta, valkoisia ylioppilaslakkeja ja värikkäitä haalareita. Matti ymmärtää nyt, mistä suomalaisessa vapussa on kyse. Se ei ole juhla täydelliselle säälle. Ei, vappu on asenne. Se on juhla sille, että pitkä ja pimeä talvi on vihdoin voitettu. Vaikka taivaalta sataisi räntää tai lunta, suomalaiset menevät ulos ja sanovat, nyt on kevät, halusitte tai ette. Matti nostaa muovimukinsa. Tiedättekö mitä? Matti sanoo ja hymyilee. On oikeastaan todella mukavaa olla piknikillä. Kippis. Kippis ja hauskaa vappua, Teppo ja Anna huutavat. Matti juo makeaa simaa. Aurinko paistaa, räntä sulaa maasta
ja kaukana kotimaastaan oleva sympaattinen insinööri tuntee, että suomalainen kevät on usein kolea ja oikukas, mutta myös mahtava. Kuuntelet kanavaa Simple Finnish Stories. Tämä oli tarina Matin ensimmäisestä vapusta. Toivottavasti opit paljon uusia sanoja. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!